Siellä varmaan tarvii sellaista, joka ymmärtää sähkön päälle. Se on silittäjä sähköä. Se on sähköä. Neljännen patarit sieltä. Laita sinne ja laita kopio on tuosta luvasta. Tuossa sanoin, että saako se kopio? Ei, saako se kopio? Mitä pasisti sanoi, kun se sai ekan kerran viiskielisen passan? Pirunkin kanto. Terveisiä Supolle. Minkälaisissa tunnelmissa täällä nyt ollaan? Tsunami on tsunami. Se on toi meidän tsunamitiikeri Marko, sellainen. Mitäs sun tehtäväs on tässä tiimissä? Mä oon vaan nörtti. Miten niin vaan? Niin vaan. Kun nyt kävi niin vaan. Itse asiassa, ja jos rehellisesti sanotaan, niin musta on 75% vettä, enkä mä lahjota sitä Atrialla. Paitsi, että mä voin kustaa niiden kotipizzan päälle. Koska mua sen verran ottaa nuppi kyllä se meininki. Ja ihmiset hyväksy. Voi taivas. Jumalauta, että joku... Kaikki nämä heput, kun ne kysyy, että no tällaista tapahtuu. Joo, niin tapahtuu. Sä siis tiedät? Joo, kyllä mä tiedän. Vau, vitsi kun valivaltaisia. Ihan älytön. Ihan. En oo tiimiläinen. Tulin kattoon, että mitä täällä tapahtuu. Kaikki kuulut. Niin. Paitsi siinä mielessä, että olen suomalainen, niin eiköhän tässä kuuluta tiimiin. Hengitämme samaa ilmaa. Kyllä. Mikä sai sinut tulemaan? Kysy tältä kaverilta tästä. Nyt on liian lähellä Zoomia. Sä oot nenäpyydä. Kun on kipeänä, niin on aikaa kato selattaa nettiä ja sitten täytyy tulla ihan paikan päälle. Ootko kaukaa? Ei verkkoa, nyt mennään. Hyvä Tampere! Tässähän on julkisuuteen saatu tätä asiaa. Tästähän on televisio-ohjelmiakin jo tehty. Missä ne muuten näkyy ne televisio-ohjelmat, mitkä on tehty? Esimerkiksi Marjahan kävi. Ruotsin uutisista voi katsoa. Joo. Tällaista näin, mutta ei Yleltä eikä... Sitä mä lähinnä... No, mutta eihän nyt mitään ohjelmia ole ennenkaan ollut, herran juosin. Kutsut sä niitä TV-ohjelmiksi. Sä oot huumorimiehiä selvästi. Petri, kyllä Yle-maksulla pitäisi tääkin saada. Me ei sit kukaan ymmärrä. Kuule, Yle-maksu on sellainen, että jos jokaiselle meille annettaisiin 300 €, niin jokainen voisi pistää oman TV-aseman pystyyn, niin ei tarvitsisi enää mitään muuta mediaa. Mediahan tarkoittaa sitä, että me voidaan vaihtaa keskenämme tietoa. Eiks niin? Eikä sitä, että joku voi sanoa, mitä me halutaan tietää. Niin. Ja mun mielestä on niin aika mieletön juttu, että sitä kutsutaan mediaksi, että nyt päätämme kertoa sinulle, että huomenna sinä tarvitset tätä ja tätä kemiaa, jolla voit sitten huomenna seuraavana päivänä korvata se jollain toisella kemialla. Ja takana on koko ajan sama lafka. Tämä viittaa vahvasti siihen, että sä oot tämmöisen uuden kansalaismedian ja internetpohjaisen tiedottamisen lämmin ystävä. Tiedätkö, oikeastaan, jos musta olisi kiinni, mä istuisin puskassa syömässä marjoja. Että mä niinku, mun mielestä on ihan nuijaa istua jonkun koneen äärellä. Viettää aikansa. Tää on hyvin epäinhimillistä. No mikä saa sut tekee nyt silti niin? No kun vituttaa. No mikä sua vituttaa? Eks? No nyt siellä on kyllä ihan mukavan näköistä sakkia, että nyt tää rupee näyttää toimivan. Lähdetään vaikka tosta. Katainen ja Häkämies. Tätä kautta niiden vaalirahat on maksettu. Immateriaalioikeudet, esimerkiksi joku nimi, Microsoft-nimi tai Ikea-nimi tai tämän, kuka omistaa tämän nimen, tämän yhtiön nimen, niin se saa sitten niin sanottuja tekijäoikeuskorvauksia siitä. No nyt tää on se veroparatiisi ja se on tuolla jossain Skutsissa tai jossain keskellä Jorpakkoa. Siellä asuu 400 ihmistä, siellä on tämän kokoinen tönä kuin tää asuntovaunu. Nokia, siellä asuu Google, siellä asuu Microsoft, Apple, Fordi ja tällaista näin. No ne on nyt sit tuolla bunkkaa noin ja täällä on se tehdas, missä me ollaan ja tehdään duunia. Eiks niin? No nyt kun me tehdään täällä sitä duunia, niin meidän valtio tää näin, niin se tukee tätä toimintaa verorahoilla. Ensin se maksaa tälle tehtaalle rahaa siitä, että se työllistää meitä. Oikein nasta juttu, nyt meillä on työtä. Mut sit kun on saanut valmiiksi ne tuotteet, niin
vaikka tällaisen näin, niin sitten meidän valtio maksaa rahaa sille, että se menee meidän maan ulkopuolelle. Että ne antaa rahaa tälle, että tää lähtee pois meiltä. Ja sitä kutsutaan täytyy tukea vientiä. Oletteko koskaan kuullut, täytyy tukea? Minkä takia pitää tukea vientiä? Miksi? Mikä se juttu on? Okei. No nyt kun tuetaan tätä vientiä, niin me ollaan maksettu ensin, että ne tekee sen. Sitten me maksetaan siitä verorahoilla, että ne vie sen pois. Ja sitten me vielä maksetaan, jos me satutaankin ostaa tämä tuote täällä himassa, niin me maksetaan siitäkin vielä veroa. No ainoa ongelma on siinä tässä se, että tämä ei kannata tälle yhtiölle, koska toi yhtiö tuolla, joka omistaa sen nimen Nokia tai Microsoft tai mikä se ikinä on, niin se on niin kallis se nimi, että kaikki kustannukset menee sinne ja tää tuottaa tappioon. Ja nää ei maksa mitään veroa siitä. Näin se toimii. Siksi mä mieluummin istun tän näppäilemässä, kun poltan notskia himassa ja olisin onnellinen. Mutta onneksi mä oon onnellinen, koska täälläkin on näin paljon ihmisiä. Et eihän tää nyt ole mikään kauhean vaikea juttu oikeesti. Mä en ymmärrä, että niinku, ihan niin kuin Juise sanoi, että lue se kirja ja pura se risti. 4 miljoonaa biisiä puhelimia. Ei ne ikinä eliäkö Ei voi, missä se musa nyt on? Pitäis kovemmaa olla. Toistaiseksi on ollut aika paljon ongelmia, mutta joka tää hiljalleen tästä lähde liikkeelle. Te olette tällaisessa aika arvokkaan näköisen rakennuksen edessä olevassa paikassa nyt valmistautumassa bilettämiseen. Kyllä, kyllä. Mikäs tämän bilettämisen tarkoitus on? Ja pitää hauskaa ja kertoa se totuus, mitä nuo tuolla talon sisällä ei meille kerro. Asioista pimitetään. Päätökset voidaan jopa tehdä etukäteen. Mun mielestä on huolestuttavaa, jos vesilain uudistuksessa ensimmäisessä esityksessä oli 11 kansanedustajaa siinä vaiheessa, kun me lähdettiin sieltä pois. Yksi ministeri, joka nukkuu omassa pöydässään. Ei näin, ei näin. No, se mikä on mielestäsi pahin epäkohta tämän päivän Suomessa? Niitä on niin monta, mutta varmaan päällimmäisenä tulee mieleen tämä pohjavesiasia ja sananvapaus. Sananvapaus, kyllähän Suomessa saa sanoa kaikenlaista. Suomessa saa sanoa kaikenlaista, mutta niistä kaikenlaisista joutuu yleensä myös ongelmiin. Että jos haluat totuuden kertoa, niin kuten tässä aikaisemmin nähtiin, Marko pidätettiin ilman mitään perusteita. Mutta ei ole enää pidätetty sen jälkeen. Ei ole, hän ajoivat tuohon kulman taakse ja sanovat, että pakkaa kimpsut kampsut, lähde kotia siitä. Mutta se oli siinä vaiheessa viranomaiselta myöhäistä, koska se oli jo niin monen ihmisen tietoisuudessa, että he yritti korjata itse asiassa sen, että jälkeenpäin vielä selvisi, että poliisi syyllistyi valehteluun, että että kaupunki on ilmoittanut, että tämä pitää siirtää. Mutta tiedusteltiin kaupungilta, niin kaupunki ei ole mitään tällaista edes antanut esille.